Kävikö sulla niin, että ikään kuin sä koko ajan janosit suurempaa ja suurempaa jännitystä? No kyllä, niinhän se menee. Että oli se sitten ihan mitä vaan, kotihommista mihin vaan. Niin ei se sama toista mene enää tuo tyydytystä. Näinhän se on. Ja siis tässä kirjassa sä käyt läpi sun nuoruusvuosia. Tässä tulee ilmi jotenkin sellainen jopa halveksunta poliisiakin kohtaan. Te leikittelitte esimerkiksi virkavallan kanssa Hmm. aika näyttävästikin. Minkälaisia tuntemuksia se silloin esimerkiksi junnan asuus, aiheutti? Niin siis poliisin kiusaaminen. Niin. Silloin se oli varsinaista halveksuntaa, että se kiusantekoa, että lällä lää lä ja karkuu. Niin se oli vähän niin poliisia rosvo leikkiä, mutta sitten vähän niin kuin, no, pienenä kaikki lapset leikkiä rofea poleen, niin sitten siitä tuli oikeat polea rofeja. Eikö Teesi sulla ole sellaista kiinni -jäämisen pelkoa, mitä No, siis tottakai totta kai siinä on ja siitähän se syntyy, että mitä se jos jää kiinni ja välillä jäikin kiinni. Mutta se ei saanut lopettamaan. Ei. Sä oot ollut siis Cannonballin jäsen, kunnes sit erosit ja nämä tapahtumat menee vuoteen 2011, dramaattinen tapahtumien sarja ja sä kerrot täällä myös tästä jengi-elämästä. Ja sä kirjoitat, että moottoripyöräjengeissä kakkosluokan kansalaisia aivopestään. Heiltä halutaan viedä oma tahto, minus pirstotaan ja rakennetaan uskollisesti tottelevan puudelin sielu pitbullin ruumiiseen. Aika kovasti sanottu. No, mutta se on sinänsä totta. Ainoa vaan, että ihan jokainen ei poda itseänsä pitbulliksi. Siellä on niitä puudelleet puudelin sielulla jengiliiveissä myös. Miten sä itse koit tämän? Miten ne suoritettiin esimerkiksi manipuloida? Miten tämä näyttäytyi sun kohdalla? Siis se näyttäytyy silleen periaatteessa, että ei saisi niin kuin... Se on vähän niin kuin jos kotiin tuloajat, vaikka pitäisi olla freedom ja right pride, proud and free, mutta lopputulos on se, että niin ajat sinne, minne sanotaan, silloin kun sanotaan sitä vauhtia siinä letkas, kun ajetaan. Et mun mielestä se olisi to on todellinen bikereilla, Mä oon se, että sä lähdet yksin tai kaverin kanssa vaikka kiertää Euroopan. Tai ajat Amerikan läpi. Ei sitä, että on minuuttiaikataulut ja kiiretään kaasupohjaus jonnekin, tekee ei mitään ja sitten takaisin otetaan pari selfieä ja matkalle, ja ollaan sitten niin että hashtag gangster life. Että ei se sitä voi olla. Ei se, ei se ollut kivaa. Et suurin osa reissuista oli hirveä kiire jonnekin ja hirveä kiire takaisin ja siinä matkalla, hyvä kun ehti krapulasta toipua, niin pitää lähteä takaisin. Mikä oli se viimeinen <coughs> asia, miksi sä päätit lähteä kananpuolin riveistä? Siellä alkoi mennä vellit niin ja puurot sekaisin, että ei oikein kukaan tiennyt, että kuka sitä palettia hoitaa. Se ei ollut enää sitä samaa, mitä se oli silloin, kun mä siihen lähin. Enkä tiedä, vaikka se olisi ollut sama sotku alusta lähtien, mutta ainakin niin kuin se silloin valkeni mulle, että ei tämä ole mitään brotherhoodia, tämä on jotain ihan muuta. Arvostatko se <coughs> tänä päivänä jengejä, jengiläisiä? <coughs> tämä nyt kauniisti sanoa? Suomessa on paljon jengejä, mä puhun tässä nyt vain yhdestä. Et sillä, että pitäisi olla sisällä jossain jengissä, että voisi sanoa siitä jonkun mielipiteen. Että totta kai voisi nyt kuvitella, että tiettyjä samoja ongelmia on joka jengissä. Ei välttämättä. Mut enkä tiedä, mikä on kerhon nykytila, muuta kuin että hashtagit on lisääntynyt.